kelkkamessulla tosiaan ollaan ja täältä löytyy Toura teki osasta ja tästä iskarista väitti, että nyt tulisi ensi vuonna tulisi ESA-järjestelmä ja väitti, että samanlainen kuin kelkassa, että siinä on tuossa akselilla pronssihela, joka ottaa akselilta jää pois, ei mennä se Stefaa sitten paskaksi niin kuin originaaliversiossa. 2003 näyttää tämä pyörä äkäisesti katsottuna ja on tämä jonkun verran liikkunut. Varusteita on varmaan 2-3 000 näistä noita Touratekin varusteita. Pelkästään iskarit näyttää olevan jo paikoillaan, että